Hei kaikille! Olemme nyt Balfour SRL Pimistään tiloissa, yrityksen, joka on vuodesta 1979 lähtien erikoistunut metsäkoneiden valmistukseen. Erikoisalaamme ovat puunhalkaisukoneet, joista meillä on todella laaja valikoima sekä kaikenlaiset pyörösahat, hihnallisia, hihnattomia ja automaattisia kallistettavia malleja. Lisäksi valmistamme monia muita koneita, kuten takanani näkyvät yhdistelmäkoneet polttopuun tekoon. Vahvuutemme on erinomainen hinta-laatusuhde, jonka mahdollistaa lähes täysin oma tuotantomme. Valmistamme itse kaiken, minkä vain voimme. Aloitamme metallilevystä, jonka leikkaamme laserilla, taivutamme, hitsaamme roboteilla ja maalaamme epoksijauheella. Kaikki tämä tapahtuu omissa tiloissamme. Oman suunnitteluosastomme ansiosta tuotteemme ovat aina moderneja ja vastaavat markkinoiden vaatimuksia. Kuten useimmat italialaiset yritykset, olemme panostaneet paljon tuotteidemme muotoiluun. Tuotteen pitää olla toimivan ja laadukkaan lisäksi myös miellyttävä katsella. Viime vuosina olemme myös keskittyneet kasvattamaan valmiiden tuotteiden varastoamme, jotta voimme vastata nopeasti jälleenmyyjiemme tarpeisiin. Kiitos, että katsoit tämän videon. Jos tarvitset lisätietoja, muista ottaa yhteyttä verkkosivuillamme www.balfour.com.